Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla oleville ministereille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja ryhmittäin taas mennään. Sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä, edustaja Rinne. Puhemies, tässä salissa jokainen tietää, että moni eläkeläinen Suomessa elää köyhyydessä. Ihmiset kamppailevat arjessaan, kun rahat eivät riitä. He joutuvat valitsemaan usein ruoan ja lääkkeiden välillä. Usein he ovat ikääntyneitä naisia, pitkää työuraa tehneitä, lapsia synnyttäneitä naisia. Pääministeri Sipilä, te lupasitte ennen viime vaaleja, että eläkeläisiltä ei leikata senttiäkään. Tuo lupas ei ole pitänyt. SDP esitti jo vaihtoehtobudjetissaan 2017 30 euron kuukausikorotusta alle 1400 euroa saaville eläkeläisille. Tämä on ensimmäinen askel usean vuoden tavoitteessa nostaa pienempiä eläkkeitä 100 eurolla. Ei kerralla eikä yhdessä yössä, vaan realistisella aikataululla ja julkisen talouden sallimissa rajoissa. Ministeri Mattila, oletteko nyt valmiita ottamaan vastuuministeri kopin tästä asiasta ja tekemään esityksen ensi vuoden budjettiin, että nostetaan näiden pienten eläkkeiden tasoa 30 euroa kuukaudessa? Ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, kiitoksia kysymästä. Tämä hallitushan ei suinkaan ole leikannut kaikesta, niin kuin te annatte ymmärtää. Ja esimerkiksi pitkäaikaistyöttömien eläketuki nosti reilusti enemmän kuin 30 euroa eläkettä. Tämä hallitus on myös nostanut takuueläkettä. Me olemme laskemassa lääkekattoa, pienimpiä päivärahoja on korotettu. Kyllä, olen sitä mieltä, että eläkeköyhyyttä on torjuttava. Meillä ei ole ainoastaan vanhuseläkeläisiä, meillä on työkyvyttömyyseläkeläisiä, nuoria eläkeläisiä. Kaikkien asemaa täytyy parantaa. Se, mitä tehdään ja on tehty kehyksessä, se on hallituksen yhteisvastuullinen päätös. Siitä vastaa koko hallitus. Ja mitä tapahtuu, mitä on kehyksestä päätetty, siitä päättää myös koko hallitus. Ja me katsomme yhteisesti, mitä budjettiriihessä ensi syksynä tapahtuu. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Rinne. Arvoisa puhemies, hyvinvointivaltioon ei kuulu se, että meillä on 200 000 köyhyydessä tai siellä rajoilla elävää eläkeläistä. Arvoisat ystävät, hyvät kollegat, me puhumme omista vanhemmistamme, ihmisistä, jotka ovat rakentaneet tämän maan. Siksi ihmettelenkin, että miksi pääministeri ja myös ministeri Orpo hyökkäsi tätä esitystäni vastaan. Arvoisa hallitus, viime kesänä keskustan eduskuntaryhmän johto vaati toimenpideohjelmaa eläkeläisköyhyyden torjumiseksi. Myös entinen keskustan pääministeri on tänään todennut, että eläkeläisten aseman parantaminen on mahdollista. Pääministeri Sipilä, kun ei nyt ministeri Mattilalta saa vastausta, te ennen vaaleja lupasitte, että eläkeläisistä ei leikata. Kun teidän omanikin puoleen ehdottaa nyt sitä, että tehdään jonkinnäköinen toimenpideohjelma, niin voisitteko yhtyä tähän ajatukseen, että nostetaan näiden pienten eläkkeiden tasoa askel askeleelta kohti sitä 100 euroa, ensi vuonna 30 euroa nettona? Pääministeri Sipilä. Arvoisa rouva puhemies, tämä on juuri se syy, minkä vuoksi tämä hallitus on nostanut takuueläkettä 3 kertaan, jo noin 40 tällä kaudella. Yhteinen huolemme siitä, että ne kaikkein pienituloisimmat eläkeläiset, heidän tulotasoaan nostettaisiin. Jaamme tämän yhteisen huolen pienituloisista eläkeläisistä. Mutta arvoisa edustaja Rinne, se, että puhutaan 100 euron netosta, joka tarkoittaa eläketurvakeskuksen laskelman mukaan 1,4 miljardia euroa, samaan aikaan kun te, edustaja Rinne, te olette vastustaneet täällä kaikkia säästöjä, jotka olemme tehneet, 4 miljardin säästöjä, te olette vastustaneet niitä toimia, joilla työllisyys on saatu siihen kuntoon, mihin se on saatu, ja kaikkia uudistuksia olette vastustaneet.
tätä kutsutaan vastuuttomaksi politiikaksi ja katteettomaksi lupauksiksi. Yhteinen huolemme on eläkeläisistä, mutta sinne tarvitaan sellaisia toimia, joilla on myöskin katetta, ja sen vuoksi tämä hallitus lisäsi takuueläkettä 40. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, toimeentulon lisäksi palvelut vaikuttavat ikäihmisten hyvinvointiin. Viime viikolla keskustelimme täällä kotihoidosta ja ministeri Saarikko kertoi, että tavoitteena on lisätä kotihoitopainotteisuutta ja vähentää tehostettua palveluasumista. Tämä on huolestuttava viesti, sillä tehostetussa palveluasumisen paikoista on valtava pula ympäri Suomea ja siitä johtuu osittain myöskin tämä kotihoidon kriisi, josta viime viikolla puhuttiin. Kotona asuu ikäihmisiä, erityisesti muistisairaat, joiden oikea asumisen paikka ei ole enää koti. Heillä pitäisi olla mahdollisuus muuttaa ympärivuorokautista hoivaa tarjoaviin yhteisökoteihin. Oletteko ministeri Saarikko varma, että tämä mantra kaikkien ikäihmisten on aina parasta asua mahdollisimman kauan kotona on kestävällä pohjalla? Ja ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, viime viikolla aiheesta aloitettua keskustelua on tärkeää jatkaa. Havaitsen, että sosiaalidemokraattien linja on tältä osin muuttunut. Minulla on ollut vakaa käsitys siitä, että Suomessa kaikki puolueet ovat hyväksyneet sen yleisen periaatteen, jossa me pyrimme järjestämään palvelut paremmin ihmisten kotiin. Tuosta hengestä ja ajatuksen vahvasta virrasta lähti myös vanhuspalvelulaki, joka sosiaalidemokraattien johdolla viime vaalikaudella hyväksyttiin. Ja missään vaiheessa, arvoisa puhemies, en ole täältä aitiosta tai muualtakaan todennut, että kaikkien vanhusten paras paikka on kotona. Olen vain painottanut sitä linjausta, että inhimillisintä on se, että jos kykenemme muuttamaan palvelujärjestelmää paremmaksi niin, että kotona jokainen voisi kokea arkensa turvallisesti eläväksi ikääntymisestä huolimatta. Edustaja Tavio. Arvoisa rouva puhemies, eläkeläisten määrä Suomessa kasvaa valtavaa vauhtia. Ja tämän myötä myös heidän ostovoimallaan olisi suuri merkityskin kansantalouden kannalta. Koen itse ainakin näin vielä uudehkona kansanedustajana, niin tämän keskustelun täällä salissa aika hämmentävänä. Se on sellaista juupas-eipäs-leikkiä, että jatkuvasti halutaan luvata, että nyt korotetaan eläkkeitä. Nyt tuolla meidän oppositiokollegat on jopa lähteneet ehdottelemaan näitä konkreettisia tosiaan 100 euroa ja tällaista huutokauppaa, että kuka tarjoaa eniten rahaa eläkeläisille. Tähän tarvittaisiin joku ihan uudenlainen älykäs lähestymistapa ja kiinnittäisi huomiota just niihin asioihin, jotka eläkeläisiä varsinkin häiritsee. Ja yksi niistä on se, että näiden eläkkeiden verotukset on suhteessa aika kovia yhä ansiotulojen verotukseen. Niin eikö olisi jotain mahdollisuutta katsoa, että kun nyt ollaan kaikkein pienituloisimpia eläkeläisiä jo lähdetty auttamaan, niin autettaisiin myös niitä noin 1200-1300 euroa bruttona saavia, ehkä verotuksen kautta. Olisiko tämä mahdollista? Ja ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, ensinnäkin täytyy sanoa, että kyllähän siis jaan sen huolen siitä, että meillä on Suomessa valtava määrä hyvin pienituloisia eläkeläisiä ja siksi meidän täytyy tehdä hyvää taloustyöllisyyspolitiikkaa, jotta meillä on vahva hyvinvointiyhteiskunta, jotta me pystymme pitämään eläkelupauksesta ja palvelulupauksesta huolta. Mutta meillä on paljon erilaisia työvälineitä ja verotus on yksi keskeisiä. Tämä hallitus on tehnyt määrätietoisesti ratkaisut niin, että kun me olemme työn verotusta keventäneet, niin sama kevennykset on tehty myöskin eläkeläisille. Pois lukien työtulovähennys, joka tehtiin heti kauden alussa, sen tähtäimen oli nimenomaan se, että me saatiin nimenomaan kaikkein pienituloisempia töitä houkuttelevammaksi ja työn vastaanottamisen kynnystä alemmaksi. Mutta muutoin me olemme halunneet tehdä hyvin oikeudenmukaista tasapuolista veropolitiikkaa ja sitä kautta myöskin pieneltä osin parannettu sitä eläkeläisenkin ja pienituloisenkin eläkeläisen ostovoimaa. Edustaja Karimäki. Arvoisa rouva puhemies, hallitus on toimillaan heikentänyt monen pienituloisen eläkeläisen asemaa. Lääkekorvauksia on heikennetty. Moni eläkeläinen pohtii, onko varaa ruokaan tai lääkkeisiin. Mutta ministeri Mattila nosti esiin myös sen, että meillä on myös nuoria eläkeläisiä työkyvyttömyyseläkkeellä aivan liikaa.
ja moni heistä pystyisi tekemään työtä, jotakin toisenlaista työtä kuin se, mihin he ovat saaneet työkyvyttömyyseläkkeen, mutta he eivät uskalla tarttua työnteon mahdollisuuteen, koska he pelkäävät menettävänsä toimeentulonsa, pelkäävät menettävänsä eläkkeen. Onko hallitus selvittänyt asiaa, olisiko tulossa mitään muutosta tai parannusta, että työkyvyttömyyseläkettä voisi paremmin yhdistää työtuloihin, että voisi yhdistää tätä työtä ja sosiaaliturvaa ja antaa näin monelle nuorellekin eläkeläiselle parempia mahdollisuuksia? Ja ministeri Mattila. Arvoisa puhemies, äärimmäisen hyvä kysymys. On hallituksella meneillään hankkeita. Yksi on niin sanottu OTE-hanke, joka jatkaa tätä oskutyötä edellisten hallitusten ajalta, eli osatyökykyisille tie työelämään -hanke, jonka puitteissa nimenomaan ollaan kehitetty niin sanottua lineaarista mallia, joka yhdistää sen eläkkeen ja työtulon sovittamisen järkevällä tavalla. Lisäksi meillä on meneillään osallistavan sosiaaliturvan hanke, ja voinemme varmasti odottaa paljon myös siitä, kun tulorekisteri, kansallinen tulorekisteri, valmistuu, jonne palkat ja eläkkeet tallentuvat reaaliaikaisesti. Se myös helpottaa työn ja eläkkeen yhteensovittamista, eli osa-aikatyön helpottamista. Edustaja Uotila. Arvoisa rouva puhemies, moni pienituloinen eläkeläinen joutuu jo tänään todellakin valitsemaan esimerkiksi lääkkeiden ja ruoan välillä. Tämä tilanne voi pahentua, kun hallituksen sote- ja maakuntauudistus, jos se menee läpi, asiantuntijat ovat varoittaneet, että kun maakunnilla ei käytännössä ole muuta mahdollisuutta korjata talouttaan, kun ne joutuvat ahdinkoon, kuin asiakasmaksujen korottaminen. Asiantuntijat ovat varoittaneet, että korkeat asiakasmaksut voivat johtaa tilanteeseen, että se valinnanvapaus, jota hallitus niin kovasti kehuu, niin se on sellaista valinnanvapautta, että pienituloinen eläkeläinen, pienituloinen ihminen joutuu valitsemaan, otanko sosiaali- ja terveyspalveluja vastaan vai ostanko ruokaa. Millä hallitus aikoo hoitaa asian niin, että sen paremmin asiakasmaksulaki kuin sote- ja maakuntauudistuskaan ei johda tilanteessa, jossa pienituloinen eläkeläinen, muu pienituloinen joutuu valitsemaan sosiaali- ja terveyspalvelujen vastaanottamisen tai ruoan välillä? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, kysymys on arvokas ja tärkeä. Ja kiitän mahdollisuudesta saada hälventää niitä pelkoja, jotka on liittyneet nimenomaan asiakasmaksujen korotuspaineisiin sote-maakuntauudistuksessa. Osana uudistusta hallitus on valmistellut asiakasmaksulain uudistuksen. Siinä itse asiassa kaikkein kriittisimpänä ja tärkeimpänä uudistuksen osana on nimenomaan pitkäaikaispalvelut, juuri koskien vaikkapa vanhuksia, joiden maksukäytänteet on hyvin eriarvoisia ja kirjavia riippuen kotikunnasta. Nyt nuo maksut ensinnäkin tuodaan määritelminä ensimmäistä kertaa selkeämmin lain tasolle, niiden kriteerit yhtenäistetään, ja mikä tärkeintä, hallitus on sitoutunut siihen, että nykyisin asiakasmaksuilla kerättävä kokonaispotti, joka on noin 7% kaikista palvelujemme rahoituksesta, tuota ei ole pyrkimys nostaa tämän lainsäädännön kautta. Maakunnille ei asiakasmaksuista voi muodostua ikään kuin perälautaa tai takaporttia, jolla turvata palvelujen riittävyys ja niiden rahoitus. Siihen pitää maakuntien löytää muut keinot. Asiakasmaksuja ei voi korottaa. Edustaja Vanhanen. Arvoisa puhemies, alinta eläkettä saavien toimeentulosta huolehtiminen on äärimmäisen tärkeä kysymys. Ja tämän takia joitakin vuosia sitten perustettiin takuueläke, siihen liittyen kerralla 100 euron korotus, mutta aihe, josta ei pitäisi käydä huutokauppaa. Edustaja Rinne vappuna esitti, että tämä ehdottamanne korotus, mainitsin nimen tarkoituksella, jotta saatte puheenvuoro, korotus tehtäisiin useiden vuosien aikana, eli kaiketi noin 3 vuoden aikana. Tämän aamun Helsingin Sanomissa sanotte, että useiden vaalikausien aikana, eli se on noin 11 vuotta. Pääministeriehdokkaalta näin tärkeässä valtiontalouden kokonaisuuteen vaikuttavassa kysymyksessä toivoisi täsmällisyyttä, mikä on se tarkoitus. Mutta kysymys ministeri Mattilalle, toistakaa vielä, mitä hallitus on tehnyt alinta eläkettä saavien hyväksi, myös muualta tuleva tämä Yle-veron tarkistukset ja tämä kaikki, tämä kokonaisuus, joka on vaikuttanut heidän toimeentulonsa. Ja ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, niin hallitus on nostanut takueläkettä 3 otteeseen ja nyt riihessä on päästy neuvottelussa siihen, että pääsemme myös lääkekattoa laskemaan tulevaisuudessa. Sen lisäksi meillä on
perustulokokeilu, vaikka se ei suoraan näihin eläkkeisiin niin liitykään, mutta uskon, että perustulokokeilu sinällään tuo meille positiivisia kokemuksia ja myöskin tietoa siitä, mihin suuntaan työelämää täytyy kehittää, koska työeläkkeiden kautta myöskin sitten se eläke kertyy. Sen lisäksi mielestäni täytyy ottaa huomioon, että perusturva muodostuu myös palvelujärjestelmästä, siitä, että peruspalvelut toimivat. Ja tämä hallitus ei ole myöskään valtionosuuksien kautta lähtenyt kuntien tilannetta heikentämään, ja se on uskoakseni ollut myös tukena tässä asiassa. Otetaan yksi lisäkysymys ennen varsinaisen kysymyksen esittäjää. Yksi lisäkysymys, edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, tämän päivän Yleisradion puolue Gallup kertoo, että pääministeri kisasta puheenjohtaja Rinteen ja puheenjohtaja Orpon välillä näyttää tämän päivän valossa tulevan erittäin tiukka. No, tämä on johtanut siihen, että puheenjohtaja Rinne on lähtenyt jo täysin laukalle, kuten vappupuheesta huomasimme. Mihin hän ehtiikään vielä vaaleihin mennessä? Itse asiassa olisin kysynyt valtiovarainministeri Orpolta, että kun SDP Rinteen johdolla on nyt esittänyt noin 1,5 miljardia euroa eläkeläisille, esitti kehysriihen yhteydessä vajaa 1 miljardin euron pakettia, sen lisäksi sosiaaliturvamalli, joka eräiden arvioiden mukaan maksaa noin 6 miljardia ja torjunut kaikki säästöt, niin onko teillä valtiovarainministeriössä ollut kiinnostusta ja mahdollista laskeskella, että mihin kaikkeen nämä SDP-rahat riittävätkään? Ja ministeri Orpo. Niin, arvoisa puhemies, kyllä kieltämättä viime päivien sosiaalidemokraattien lupauksista on tullut aikamoinen huoli. Siis jos tämä eläkelupaus kuitenkin sitten kokonaisuudessaan toteutuessaan noin 1,5 miljardin luokkaa, yli miljardi joka tapauksessa riippuu hieman laskentatavasta, jos se teidän eriarvoisuusohjelmanne oli 850 miljoonaa, sitten on sosiaaliturvamalli, josta olisi mielenkiintoista nähdä teidän laskelmat, siis nämä on aivan hirvittäviä summia. Aivan hirvittäviä summia, kun me ollaan kovalla työllä, raskailla päätöksillä, saatu velkaantuminen taittumaan, me ollaan saatu työllisyys kasvuun. Te rahoittaisitte tätä verotusta kiristämällä, työn ja yrittämisen verotusta. Soraa rattaisiin talouskasvulle, työllisyydelle, sille mistä meidän hyvinvointimme kasvaa. Ei meillä ole sen jälkeen varaa puhua palveluiden turvaamisesta tai eläkelupauksen pitämisestä, jos me missaamme tässä tilanteessa tämän talouskasvun ja sen, että meillä on mahdollisuus varautua 20-lukuun, jolloin meillä on aivan valtavat haasteet. Valtavat julkiset menopaineet ihmisten ikääntymisen vuoksi. Ja vielä alkuperäisen kysymyksen esittäjä, edustaja Rinne. Arvoisa puhemies, on sinällään niin kuin mielenkiintoista se, että kokoomus pitää laukalle lähtönä sitä, että haluaa pitää eläkeläisten toimeentulosta huolta. On sinällään käsittämätöntä, että pääministeri sanoo vastuuttomaksi sitä, että haluaa pitää eläkeläisten toimeentulosta huolta, pientulosten eläkeläisten. Minun mielestäni, arvoisa puhemies, on vastuutonta se, että ja moraalitonta se, että on valmis pienentämään eläkeläisten toimeentuloa, ei ole valmis korjaamaan niitä eläkeläisten toimeentuloa. Arvoisa pääministeri Sipilä, ministeri Orpo, te olette avanneet valtion rahapussin ja jakaneet omille taustaryhmillenne metsälahjavähennyksen, miljoonaperintöjen verokevennyksen ja apteekkarivähennyksen. Tämä on 200 miljoonaa euron paukku vuositasolla, 200 miljoonaa euroa vuodessa lisää, vähentää valtion tuloja. Tähän teillä on kyllä ollut varaa, mutta kun on kyse ihmisten toimeentulon parantamisesta, teidän vastauksenne on, että ei ole varaa, ei ole rahaa. Arvoisa pääministeri Sipilä, miksi pienituloisten toimeentulon parantaminen maksaa liikaa, mutta suurituloisille on aina varaa antaa rahaa? Pääministeri Sipilä. Arvoisa rouva puhemies, niin kuin totesin omassa ensimmäisessä puheenvuorossani, juuri tämän huolen vuoksi hallitus on korottanut niitä kaikkein pienimpiä takuueläkkeellä olevien ihmisten eläkkeitä. Samoin vähimmäispäivärahoja korotettiin viime kehysriihen päätöksillä. Mutta arvoisa edustaja Rinne, jos me lasketaan nyt suurin piirteinkään nämä kaikki, mitä te olette täällä vastustaneet ja mitä te olette uusia esittäneet, niin suuruusluokassa palataan jälleen siihen 8-9 miljardin velan tekemiseen per vuosi. Eli tämän kyselytunnin aikanakin tulee 1 miljoona euroa julkiseen talouteen näillä puheilla lisää.
Nyt me tarvitaan vastuullisuutta ja me tarvitaan myöskin sitä, että ihmisille tulee oikea realistinen kuva siitä, mitä voidaan odottaa. Me olemme vieläkään valtiontaloudessa tasapainossa ja meillä on tulossa ne ikääntymisen huippuvuodet vasta noin 10 vuoden kuluttua. Ja silloinkin meidän pitää pystyä palvelulupauksistamme pitämään kiinni. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, perussuomalaisten eduskuntaryhmä, edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, Euroopan komissio on esittänyt EU:lle budjettia vuodesta 2021 alkaen. Hallituksen puheet siitä, että Britannian eron vaikutuksia ei paikata lisäämällä nettomaksuja, ovat jäämässä tyhjäksi uhoksi. Päinvastoin, EU-menoja jopa esitetään nostettavaksi. Suomi maksaa nytkin keskimäärin 500 miljardia enemmän unionille kuin saa takaisin vuodessa, ja tämä uhkaa kasvaa entisestään. Hallitusohjelman mukaan EU:n rahoitusneuvotteluissa pitää noudattaa tiukkaa budjettikuria, ja Suomen EU-maksuosuuden pitää olla kohtuullinen ja oikeudenmukainen. Helmikuussa valtiovarainministeri Orpo julisti, ettei ole massia ja jakovaraa, kun kansa vaati lomarahaleikkausten perumista. Nyt on massia, kun Brysselin byrokraatteja pitää rahoittaa. Tämäkö on hallituksen mielestä kohtuullista ja oikeudenmukaista? Perussuomalaisten mielestä se ei ole. Miten hallitus selittää tämän? Aiotteko taas luovuttaa Suomen edun ja veronmaksajien rahat Brysselin herrojen edessä? Ja ministeri Terho. Puhemies, emme tietenkään aio. Puhutte, hyvä edustaja, komission esityksestä, ette Suomen kannasta. Tästä neuvottelut alkavat. Suomi tulee tekemään kaikkensa, että tämä kohtuuton ja yliampuva esitys tulee laskemaan, ja se tulee laskemaan, koska moni muu jäsenmaa on tästä samaa mieltä. Meillä on odotettavissa noin 1,5 vuoden prosessi, vähintään vuoden neuvotteluprosessi, joka tulee todennäköisesti menemään seuraavalle vaalikaudelle asti, sekä eurovaalikaudelle että Suomen vaalikaudelle. Ja me tulemme näkemään pitkän tien vasta siihen lopulliseen tulokseen, joka on jotain aivan muuta kuin tämä täysin väärällä kiertoradalla kulkeva komission esitys, jonka meillä ei todellakaan ole mitään tekemistä, vaan me tuomme omat kantamme julki, jotka ovat entuudesta jo tiedossa. Muun muassa Brexit pitää huomioida täysimääräisesti tulevassa rahoituskehyksestä. Joten olkaa huoletta, komission esitys on hyvin kaukana siitä, mikä on todellinen lopputulos silloin, kun se joskus 1,5 vuoden päästä ehkä nähdään. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja täällä on kahdella muullakin ryhmällä sama kysymys, mutta edustaja Mäkelä, olkaa hyvä, jatkakaa. Arvoisa puhemies, tässä on aivan selvä ristiriita hallituksen puheessa. Pääministeri Sipilä kiitti komission esityksestä ja kehui, että Suomen kannat on huomioitu siinä. Hallitus on jo siis käytännössä hyväksynyt tämän jäsenmaksujen kasvattamisen, ja nyt Euroopan ministeri puhuu muuta. Kaikissa muissa nettomaksajamaissa valtionjohto on tyrmännyt korotuksen. Aikooko Suomi nyt jäädä yksinään ojentelemaan setelipinoja Brysseliin? Mutta pääministeri Sipilä, tehän edustatte puoluetta, joka ainakin omien sanojensa mukaan ajaa maatalouden asiaa. Oletteko ehkä huomanneet, että EU aikoo tässä esityksessä leikata maataloustukia jopa 5%? Keskustako nyt levittää kätensä ja antautuu tämän edessä? Maatalouden kannattavuus on ennestäänkin heikko ja tukibyrokratia raskas. Tuottajahinnoilla ei kannata tuottaa, tiloja lopetetaan ja nuoret eivät lähde alalle. Tämä on vakava riski jo maamme huoltovarmuuden kannalta. Kysynkin, miten hallitus aikoo turvata näiden leikkausten paineissa Suomen maatalouden ja ruoan tuotannon keskeisen osan Suomen huoltovarmuutta? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, tässä oli kyllä nyt edustaja Mäkelällä aikamoinen ristiriita näiden kahden puheenvuoron välillä. Jos ei mistään leikattaisi, niin kyllä tuo nousisi sinne 1,2 PKT:stä. Eli kumpaa mieltä te nyt olette, että pitää alentaa sitä tasoa vai korottaa maksuja ja saantoja. Me olemme sitä mieltä, että tämä budjetin kokonaistaso on liian korkea, kuten ministeri Terho tuossa kuvasi. Mutta budjetissa on paljon hyvääkin. Sinne on mennyt hyvin Suomen tavoitteet siitä, että puolustusyhteistyötä kehitetään, siihen varataan rahoja. Erasmus-ohjelma, joka mahdollistaa eurooppalaisille opiskelijoille opiskelun, se tuplaantuu. Siellä on myöskin uusia rahoitusinstrumentteja yrityksille, joita Suomi on pystynyt hyvin hyödyntämään. Lopullinen Suomen nettomaksu riippuu sitten siitä, että kuinka hyvät saannot me esimerkiksi maatalouspolitiikasta ja kohesiopolitiikasta tulemme saamaan. Ja ruotsalainen eduskuntaryhmä, edustaja Blomqvist.
Värderade fru talman, arvoisa puhemies. Det har nu föreslagits att EU:s budget ska utvidgas något för de kommande åren och Finland har sagt nej till att höja medlemsavgiften EU, vilket har inte sagt nej, vilket är bra, men samtidigt har Europaminister Terhos signal varit en helt annan, åtminstone har jag fått den uppfattningen. Regeringen verkar nu köra på två spår. EU ehdottaa, että sen budjetti tulee kasvamaan tulevina vuosina, vaikka Britannia onkin eroamassa unionista. Suomen EU-maksu tulee kasvamaan, jos komission esitykset menevät läpi jäsenmaiden käsittelyssä. Euroopan ministeri Terho on kuitenkin sanonut, että komission esitys on kokonaistason osalta yksiselitteisesti Suomen kantojen ja tavoitteiden vastainen. Sitaatti kiinni. Samaan aikaan pääministeri Sipilä on todennut, että Suomen keskeisiä prioriteetteja on huomioitu. Minulle on syntynyt vähän sekava kuva hallituksen EU-linjasta ja sen takia kysyn pääministeriltä, että miten Suomi voi samaan aikaan sekä vaatia nettomaksuosuuden alentamista että toivoa lisää rahaa omiin hankkeisiinsa. Ja mikä on hallituksen virallinen EU-linja EU-budjetin suhteen? Tuleeko sitä kasvattaa vai ministeri ei? Ministeri Terho. Arvoisa puhemies. Kokonaistaso on liian korkea, kuten sanoin, ja kuten pääministeri sanoi, ja tästä hallituksen linja on täysin kristallinkirkas. Sitä tullaan saamaan alaspäin, koska monet nettomaksajamaat ovat tyytymättömiä tähän tasoon, ja tämä on aivan normaali prosessi, että komissio ensin ehdottaa jotain suorastaan kuvitteellisen korkeaa, ja sen jälkeen se neuvotellaan alaspäin johonkin, mikä on realistista. Mitä tulee Suomen saanteihin sitten tulevassa rahoituskehyksessä, niin sitähän ei etukäteen määritellä silloin, kun käydään läpi tätä prosessia. Siinä ei päätetä, mitä mikäkin maa tulee saamaan, vaan se tapahtuu sitten maakohtaisesti eri ohjelmien kautta, joten on mahdotonta etukäteen tarkalleen sanoa, mikä on minkäkin maan nettomaksajuus tulevalla rahoituskehyskaudella. Suomi tietenkin pyrkii saamaan mahdollisimman paljon eri EU-ohjelmista rahoitusta, ja siinä suhteessa budjetissa on myös hyviä merkkejä, että se keskittyy myös entistä vahvemmin niihin asioihin, mitä Suomi nimenomaan sinne halunnut, kuten turvallisuuteen, kuten koulutusyhteistyöhön, kuten maahanmuuton hallitsemiseen, mikä luulisi olevan merkittävä tuloerä tai menoerä myös eräälle toiselle puolueelle täällä. Myös sinisellä eduskuntaryhmällä on samaan aiheinen kysymys. Edustaja Elo. Arvoisa puhemies, sininen tulevaisuus on EU-kriittinen puolue. Hyvä, että me olemme hallituksessa tästä neuvottelemassa, koska eräs toinen puolue tässä ei näköjään edes huomannut, että neuvottelut ylipäätään ovat alkaneet, vaan luulevat, että tämä oli jo tässä. Mutta niin kuin ministeri Terho kertoi, tämä on komission esitys ja nyt alkavat pitkät neuvottelut, joissa pitää puolustaa Suomen kansallista etua ja uskon, että sen hallitus myös tekee. Meidän verrokkimaamme, kuten Ruotsi, Hollanti, ovat tyrmänneet tämän esityksen. Ruotsin talousministeri Magdalena Andersson kutsui ehdosta Ruotsin kannalta kohtuuttomaksi, ja näin voi sanoa myös Suomen kannalta. Sen verran pitkä prosessi tästä ilmeisesti tulee, että kyllä sininen tulevaisuus tulee tästä tekemään vielä eduskuntavaaliteeman, että tällaiseen ei suomalaisten veronmaksajien rahoja laiteta. Mutta tämä hallitus pohjaa hallitusohjelmaan, joka on hyvä. Kysyisin vielä ministeri Terholta liittyen tähän, millaiseksi arvioitte sen määrän, mitä Suomelle tämä tarkoittaisi nettomaksuosuuden kasvuna tulevalla kehyskaudella? Ja ministeri Terho. Arvoisa puhemies, tässä vaiheessa voidaan tehdä alustavia arvioita, ja jos tämä komission kuvitteellinen esitys, kuten olen korostanut moneen kertaan, menisi läpi, se tarkoittaisi miljardiluokan maksujen kasvua Suomelle tulevalla 7-vuotiskaudella. Kuitenkin lähdemme tietenkin siitä neuvotteluissa, että mitään tämän tapastakaan ei tule tapahtumaan, vaan pyrimme huomattavasti matalampaan kustannustasoon koko EU-laajuisesti. Ja tässä tulemme saamaan vahvaa tukea niiltä nettomaksajamailta, jotka ovat tyytymättömiä tähän komission esitykseen. Odotettavissa on tosiaan pitkä prosessi, jossa tullaan käymään keskustelua nettomaksajamaiden ja nettosaajamaiden välillä, koska ne maat, jotka taas ovat saajapuolella, saattavat suhtautua huomattavan paljon myönteisemmin tähän komission esitykseen, ja Suomi tulee voimakkaasti puolustamaan kansallista etuaan samanmielisten jäsenmaiden kanssa, joita riittää paljon. Tässä ei minkäänlainen antautumismieliala tule kyseeseen, vaan me olemme vasta pitkän prosessin alussa, ja sitä tullaan viemään päättävästi eteenpäin. Myös kristillisdemokraattinen eduskuntaryhmä on toivonut samasta aiheesta kysymystä. Edustaja Essayah, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies, todellakin tuo Suomen lisälasku on jopa noin 200 miljoonaa per vuosi, eli miljardiluokkaa, niin kuin täällä ministeri Terho totesi.
Tuolla EU-budjetissa olisi varmasti monenlaisia erilaisia säästökohteita, mutta tällä hetkellä näyttää, että niitä ei ole kovinkaan etsitty, ja myöskin tehostamisen paikkaa olisi. EU-tilintarkastustuomioistuin antaa vuosi toisensa perään aina punaista sen suhteen, että miten on käytetty näitä EU:n yhteisiä varoja. Millä tavalla nyt Suomi tässä tilanteessa varmistaa, että nämä leikkaukset, jotka on osoitettu nimenomaan meille tärkeisiin maatalouteen ja myöskin sitten aluetukirahoihin, että ne eivät vakavalla tavalla vaaranna suomalaisen maatalouden tulevaisuutta ja myöskin millä tavalla huolehditaan siitä, että meille tärkeitä muun muassa Itä- ja Pohjois-Suomen harvaan asuttujen alueiden kohesiotukia, millä tavalla niistä pystytään tulevaisuudessa huomioimaan, miten ne pystytään tulevaisuudessa huomioimaan ja varmistamaan. Ja ylipäätänsä, onko meillä tällä hetkellä hallituksella selkeää prioriteettilistaa, millä me lähdemme puolustamaan näitä omia etujamme näissä vaikeissa neuvotteluissa? Ministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, ensinnäkin tästä ensikommentista. STT uutisoi, että pääministeri Sipilä, EU-komission budjettiesitys on Suomen tavoittelemaa korkeammalla tasolla. Ei meillä mitään ristiriitaa tässä kysymyksessä ole. Mutta tähän maatalous- ja kohesion rahoitukseen. Silloin kun komissaari Oettinger vieraili täällä, niin teimme selkeän prioriteetin Suomen tarpeesta. Ja siellä prioriteetissa mainitaan se maatalous ja mainitaan kohesio ja nimenomaan harvaan asutuksen kriteerin pitäminen kohesiopolitiikassa. Ja nämä ovat meidän prioriteettimme ja lopulta tämä nettomaksumme tulee riippumaan siitä, kuinka hyvin onnistumme näiden tavoitteiden läpiviennissä. Ja siihen työmme nyt keskittyy tästä eteenpäin. Mitä tulee tähän aikatauluun, niin Eurooppa-neuvoston kokouksessa oli varsin suurta epäilyä sen suhteen, että tämän parlamentin, EU-parlamentin aikana saataisiin tämä budjetti vietyä läpi, vaan se kyllä aika menee Suomen puheenjohtajakaudelle. Edustaja Tuppurainen. Arvoisa puhemies, tämän budjetin käsittely aivan varmasti on aikaa, ja aivan kuten pääministeri ounasteli, saattaa käydä niin, että Suomi EU:n puheenjohtajana vuonna 2019 on ratkaisemassa tätä isoa yhteistä kysymystä EU:n budjetista, ja sen vuoksi näilläkin kannanotoilla, joita te arvoisat ministerit otatte, niin saattaa olla merkitystä. Oleellista ei ole syynätä jokaista senttiä, jonka Suomi EU:lle maksaa ja sieltä saa, vaan oleellista on se, millaisen budjetin me teemme Euroopalle. Mitä EU tällä budjetilla tekee, se on oleellista. Ja usein kuulen kaikkien sanoa, että EU pitäisi tehdä sitä ulkorajan valvomiseksi, EU pitäisi tehdä tätä kehitysyhteistyön lisäämiseksi, EU tulisi kehittää yhteistä puolustusta, joka meille suomalaisille on tärkeää. Se tehdään EU:n yhteisellä budjetilla. Ja sitä me olemme nyt tässä valmistelemassa. Mutta puhemies, totta kai on tärkeää myös huolehtia siitä, että liian suurta taakkaa ei Suomikaan kanna. Ja tässä budjettiesityksessä oli mielenkiintoisena kohtana EU:n omien varojen järjestelmän kehittäminen, muun muassa yhteinen yhteisöveropohja, joka myös hillitsisi verokilpailua. Miten te suhtaudutte tähän, pääministeri Sipilä? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, tässä on tosiaankin paljon hyvää koko Euroopan kannalta. Nämä uudet instrumentit esimerkiksi, jotka ovat lainapohjaisia, joista Suomessa on esimerkiksi esirahasta hyviä kokemuksia yritysten, pienten ja keskisuurten yritysten rahoittamisessa. Myöskin saimme tänne haluamamme elementin, eli tämä ehdollisuuden. Eli silloin, kun oikeusvaltioperiaatetta loukataan, niin se voi vaikuttaa sitten myöskin kohesiorahoitukseen. Tämä oli myöskin tärkeä elementti. Myöskin koulutukseen, tuotekehitykseen, tutkimukseen ja niin kuin totesitte, myöskin puolustukseen on varattu budjetissa rahoja. Paljon on asioita, jotka ovat menneet Suomen tahtomaan suuntaan. Mutta sitten Suomelle on kyllä vaikeampi osuus tämä omien varojen osuus, eli käytännössä erilaiset verotukset tullin lisäksi tuonne EU:n budjettiin. Ja Suomi on suhtautunut näihin kyllä hyvin varovaisesti. Se, että jos me pystyttäisiin yhtenäistämään aika jotakin käytäntöjä, niin sitä kannataan. Edustaja Satonen. Arvoisa puhemies, aivan viimeisiä puheenvuoroja lukuun ottaen täytyy kyllä ihmetellä tätä keskustelua. Eikö nyt olennaista tässä asiassa ole se, että mitä asioita yhdessä tekemällä me kaikki maat ja eurooppalaiset ihmiset saamme lisäarvoa? Että jos me kehitämme eurooppalaista puolustusta yhdessä, jos me pystymme paremmin valvomaan ulkorajojamme ja tukemaan sitä kautta sisäistä turvallisuutta, jos me edistämme Erasmus-ohjelmaa ja sitä kautta
lisäämme meidän nuorten mahdollisuuksia opiskella Euroopassa ja lisäämme ylipäätään kanssakäymistä. Eikö nämä kaikki ole positiivisia asioita? Ja monta muuta, mitä tässä on puhuttu. Eli on mietittävä se, että mitä on viisasta tehdä yhdessä ja panostaa siihen. Ja kaikkein ihmeisintä on se, että samassa puheenvuorossa vaaditaan, että tämä on liian kallis ratkaisu ja ollaan huolissaan siitä, että maatalouteen ei tule riittävästi rahaa, kun maatalous on suurin asia, joka Suomi saa sieltä rahoituksesta. Eikö olennaista ole nyt se, että me katsomme emme vain kokonaistasoa, vaan sitä, mikä on meidän maksuosuus ja mikä on meidän saanto? Ja ministeri Terho. Niin, arvoisa puhemies. Totta kai budjettia tulee arvioida myös sen käytännöllisen puolen kautta. Kokonaistaso on se, mikä on kaikkein ensimmäisenä nyt pistää silmään tässä komission ehdotuksessa poikkeavana Suomen kannoista ja tavoitteista. Sitten, kuten tässä olemme jo todenneet, tässä budjetissa on myös lupaavia uusia painotuksia mainitsemiin asioihin, kuten puolustukseen, myös tutkimukseen, opiskelijavaihtoon ja muuhun yhteistyöhön tällä saralla, mikä ovat aivan näitä EU:n ydinasioita, miksi ylipäänsä EU:n jäsenmaat haluavat kuulua. EU:n kehittämisessä on tietenkin tärkeää se, että jäsenmaat kokevat saavansa vastinetta rahoilleen. Tämä on se keskustelu, mihin viime kädessä aina palataan, kun veronmaksajien taskulla käydään, veronmaksajien pitää saada vastinetta rahoilleen. Ja EU tuottaa sitä Suomen näkemysten mukaan näiltä painotuksilta, mitkä toin esiin, mutta tämä kokonaistaso on liian korkea, ja se ei ole suomalaisen veronmaksajan etu, ja tämä tullaan hoitamaan kuntoon. Edustaja Kalmari. Arvoisa rouva puhemies, kansalliset valtiot saavat lisää päätäntävaltaa uuden CAP-uudistuksen myötä. Tämä saattaa helpottaa rahoituskehyksessä. Huomaan, että ministeri Leppä ei ole paikalla, mutta minusta on ensiarvoisen tärkeää, että hän on vienyt sitä viestiä, että maatalous tulee säilyttää kaikkialla, vienyt sitä viestiä, että meille tuotantoon sidotut tuet ovat tärkeitä, ja vienyt Suomen esimerkkiä esimerkkinä muille siitä, miten voimme tätä vastikkeellisuutta maalaisjärjellä hoitaa. Kysynkin ministeri Lintilältä, olisiko TEMin puolella, tai mitä on tehty TEMin puolella koheesiorahojen järkevämmän käytön edistämiseksi? Siellä, jos jossain, täytyy myös byrokratiaa karsia. Ministeri Lintilä. Arvoisa rouva puhemies, olen koheesiorahoituksen tiimoilta tavannut tällä hetkellä 5 eri komissaaria, lukuisia kollegoitani ympäri Eurooppaa, ja on ollut erittäin hieno huomata se, että kaikilla on ollut verrattain paljon samaa linjaa. Koheesiorahoituksen tulee jatkua kaikilla alueilla, mutta se, että niin meidän tulee koheesiorahoitusta kehittää enemmän meidän kilpailukyvyn parantamiseen, eli eurooppalaisen kilpailukyvyn osaamisen parantamiseen suhteessa USA:han, suhteessa Aasiaan. Me tiedämme hyvin, että Suomessa koheesiorahoitusta on käytetty erittäin hyvin yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen rahoitukseen, ja sitä kautta sen hyväksyntä on Suomessa erittäin korkealla tasolla. Kaikkinensa koheesiorahoitus kuitenkin tarvii omanlaisensa reformin hyväksyttävyyden saamiseksi, ja siinä byrokratialla on hyvin keskeinen osa. Useat hankkeiden vetäjät kokevat, että rahoituksen saaminen on liian byrokraattista ja jättävät sen takia sen käyttämättä. Eli reformi koheesiorahoitukseen ja sitä kautta tehokkuutta siihen rahan käyttämiseen. Koska puhemiesneuvosto on juuri päättänyt, että ensi viikolla käydään tästä aiheesta ajankohtaiskeskustelu tässä salissa, niin otetaan enää yksi kysymys, eli edustaja Janar. Arvoisa puhemies, olemme EU:ssa alkaneet yhä viime vuosina nähdä itsevaltaisempia maita tai koko ajan itsevaltaisempaan suuntaan meneviä maita. Unkari ja Puola on hyvä esimerkki näistä maista. Nämä maat hiljentävät omaa mediansa, kaventavat sananvapautta, oikeuslaitoksen, kansalaisjärjestöjen vapaudet on todella huonolla tolalla. On käyty paljon keskustelua siitä, että kun EU:n sisällä alkaa olla itsevaltaisempia maita, kuinka heihin tulisi vaikuttaa. Ja budjetti on yksi iso kysymys tässä asiassa. Ja yhtenä vaihtoehtona on tuotu juuri tämä koheesiorahoitus ja siihen vaikuttamisen keinot.
demokraattisempaan suuntaan viemisessä näitä kyseisiä maita. Arvoisa Suomen hallitus, mitkä ovat teidän keinovalikoimanne tässä asiassa? Onko esimerkiksi koheesiorahoituksen vähentäminen maiden suhteen, jotka eivät noudata demokraattisia eurooppalaisia periaatteita, Suomen kannanmukaisia? Pääministeri Sipilä. Arvoisa puhemies, tässä komission ehdotuksessa on lause, jossa sanotaan, että komissio tulee ehdottamaan erillistä asetusta, jolla EU-varojen vastaanottamisen ja käytön sekä oikeusvaltioperiaatteen noudattamisen välille luotaisiin ehdollisuutta. Tällä pyritään varmistamaan kaikkien jäsenvaltioiden sitoutuminen EU:n perusarvojen noudattamiseen, erityisesti oikeusvaltioperiaatteeseen, ja tätä olemme Suomena myöskin kannattaneet eri yhteyksissä, eri keskusteluissa, myöskin valmistavissa keskusteluissa. Tämä oli viestimme myöskin komissaari Oettingerille. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys. Siirrymme hetkeksi aikaa sosiaali- ja terveydenhuoltouudistukseen. Vihreä eduskuntaryhmä, edustaja Aalto. Arvoisa rouva puhemies, neuvolajärjestelmä on suomalaisen terveydenhuoltojärjestelmän kruununjalokivi. Neuvola on paikka, jossa kaikki perheet kohtaavat kokeneen ja luotettavan tuen, palkkaan, koulutukseen tai elämäntilanteeseen katsomatta. Tämä on maailman kuulun neuvolajärjestelmämme ydin. Neuvola on paikka, jossa jokainen suomalainen, kaikki meistä, ovat saaneet ja saavat hyvän alun elämään. Neuvoloiden ansiosta lapset ovat mukana kansallisessa rokoteohjelmassa, perheet saavat tukea ja neuvontaa vanhemmuuteen, lasten sairaudet ja vammat todetaan varhaisessa vaiheessa. Nyt hallitus aikoo kuitenkin sote-uudistuksen yhteydessä yksityistää neuvolat osittain tuomalla ne asiakassetelin piiriin. Yksityiset yritykset ryhtyisivät siis tarjoamaan äitiys- ja neuvolapalveluita. Lapsiasiavaltuutettu ja terveydenhuollon asiantuntijat ovat järkyttyneitä. Miksi yritys ottaisi puheeksi vaikkapa arkaluontoisia aiheita, kun se saattaa johtaa asiakkaan menetykseen? Kysynkin ministeri Saarikolta, oletteko te todella yksityistämässä neuvolat vai korjatteko sote-uudistusta tältä osin? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, edustaja Aallon arvio neuvoloiden merkityksestä on varmasti meidän kaikkien helppo yhtyä. Se on suomalaisen lapsipolitiikan kulmakivi ja suoranainen menestystarina. Siksi siihen liittyviä uudistuksia pitää tehdä varoen, mutta samalla pitää huolta siitä, että neuvolat pysyvät kiinni ajassa ja vanhemmuuden tuessa ja lapsen kasvu- ja kehityksen tuessa tehtäviensä ajan tasalla. Suomalaiset terveydenhoitajat tekevät joka päivä hienoa työtä. Valinnanvapauslaissa neuvolat eivät kuulu asiakassetelipalvelujen piiriin pakollisena. Ne on maakunnan harkinnanvaraisia palveluita, ja jos edustaja Aalto tutustutte tuohon valinnanvapauslakiin ja sen vaikutusarvioihin, hallitus itsekin arvioi omissa teksteissään hallituksen esityksessä, että on hyvin epätodennäköistä, että tämä olisi palvelu, johon maakunnat kohdistaisivat asiakasseteliä. Siksi toivon, että tällä kysymyksellä ei turhaan peloteltaisi. Tiedossani ei, arvoisa puhemies, ole yhtään maakuntaa, joka olisi suunnittelemassa tätä vapaaehtoista asiakasseteliä ja valinnan mahdollisuutta neuvoloihin. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Aalto jatkaa. Arvoisa puhemies, jos asia on kuten ministeri Saarikko toi esiin, niin minkä takia te ette rajaa asiakasseteliä pois neuvolapalveluista, kuten kouluterveydenhuollon osalta on tehty? Te voitte tämän tehdä, miksi ette näin toimi? Soten vaikutuksista ihmisten arkeen ja elämään ei ole kenelläkään tietoa. Neuvolat ovat vain yksi esimerkki tästä. Neuvolamuutos vaatisi sosiaali- ja terveysvaliokunnan perusteellisen käsittelyn sen suuren merkityksen vuoksi, mutta käsittelyn kaoottinen, toistan, kaoottinen aikataulu estää tämän. Koko soten käsittelyn aikataulu on hyvin käsittämätön, kuten koko oppositio yhteisessä tiedotteessaan toi esiin. Valmistelu on hätäistä, asiantuntijoita ei kuulla eikä kuunnella. Hutaisemalla ei hyvää tule, ja kansanedustajille täytyy antaa mahdollisuus tehdä työnsä hyvin, antaa mahdollisuus kuulla ne asiantuntijat ilman sellaista kiirettä, joka estää tämän hyvän lainsäädäntötyön. On täysin epärealistista ajatella, että eduskunta ehtisi käsittelemään koko sote- ja maakuntauudistuspaketin ennen kesää. Kysynkin ministeri Saarikolta,
Aikooko hallitus varmistaa edes neuvoloiden osalta, että käsittely olisi riittävän perusteellista valiokunnassa? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, hallitus on tuonut esitykset eduskuntaan itse asiassa valtaosan tähän maakunta-sote-uudistukseen liittyvistä laeista jo yli vuosi sitten. Valinnanvapauslaki oli valtioneuvostossa maaliskuun alkupuolella. Siitä eteenpäin on eduskunnan käsissä se halu ja tapa, jolla esitystä täällä käsitellään. Sen tiedän, että ministeriön virkamiehet tekevät yötä päivää työtä tukeakseen valiokunnan työtä asiantuntemuksellaan ja vastatakseen valiokunnan kysymyksiin. Tuolle työlle annan suuren kiitoksen ja arvon tässä kyllä laajan ja vaativan kokonaisuuden käsittelyssä. Ja mitä tulee edustaja Aalto tuohon neuvolapalveluiden kokonaisuuteen? Itse asiassa viime vuonna, kun uudistusta ensi kertaa käsiteltiin valiokunnan jäsenenä silloisena, tiedän, että neuvolapalveluita ruodittiin läpi. Ja itse asiassa juuri siitä johtuen tiedän, että tässä esityksessä, joka nyt eduskuntaan tuotiin, neuvolapalveluiden asema on toinen. Se on nyt asiakassetelin piirissä, harkinnanvaraisena ja omienkin vaikutusarvioiden mukaisesti. Sitä ei tulla asiakassetelipalveluissa juurikaan hyödyntämään. Myös kokoomuksen eduskuntaryhmällä on soteen liittyvä kysymys. Edustaja Laiho. Arvoisa puhemies. Turvallisuus ja hoidon jatkuvuus ovat merkityksellisiä tekijöitä ihmisen hyvinvoinnin kannalta. Nämä korostuvat erityisesti vammaisten tai ikäihmisten palveluissa ja hoiva-asumisessa. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistukseen liittyvien muutosten odotetaan tuovan parannusta vammaisten ja muiden paljon palveluita tarvitsevien ryhmien tilanteeseen henkilökohtaisen budjetin ja asiakassetelien käyttöönoton kautta. Niiden avulla on mahdollisuus lisätä henkilön itsemääräämisoikeutta ja vapautta. Tämä merkittävä järjestämistavan muutos on yksi niistä sote-uudistuksen helmistä, jotka parantavat erityisryhmien ja paljon palveluja tarvitsevien asiakkaiden asemaa järjestelmässä. Siinä ihminen pääsee keskiöön ja ihminen voi hankkia palvelut omien tarpeidensa perusteella. Tämä on erinomainen askel kohti asiakaslähtöisempiä palveluita. Kysynkin ministeri Saarikko, voidaanko tulevassa sote- ja maakuntauudistuksessa turvata vammaisten ja vanhusten hoiva-asumisen jatkuvuus ilman kilpailutusten nykytilanteessa tuomaa epävarmuutta? Ja ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, EU:sta alun perin pohjautuva kansallisen lainsäädäntömme osa kilpailuttaa palvelut, kun niiden euromääräinen summa ylittää tietyn rajan, on ollut asia, joka on puhututtanut eduskuntaa pitkin kautta. Se on ollut minusta perusteltua, koska me tiedämme, että kilpailutuksen mahdollisuutta ja hankintalakia ei ole käytetty parhaalla mahdollisella tavalla niillä vastuutahoilla, jotka nyt palveluita järjestävät, eli käytännössä esimerkiksi kunnat. Sinällään kilpailuttamisessa ja hankintalaissa itsessään ei ole automaattisesti mitään pahaa. Mutta yhdyn edustajan arvioon ehdottomasti siitä, että valinnanvapauslain mukana tuleva mahdollisuus palveluiden järjestämiseen työkaluna henkilökohtainen budjetti tai asiakasseteli vahvistaa enemmän palveluiden käyttäjän, esimerkiksi juuri vammaisen ihmisen ja hänen läheisten, yhdessä tekemään valintaa siitä, kuka palvelut tuottaa, ne joihin katsotaan henkilön olevan oikeutettu, ja kyllä se mahdollistaa myös pitkäaikaisemmat ja täten laadukkaammat hoitosuhteet. Edustaja Salonen. Arvoisa puhemies. Kyllä, tämä on nyt vastuunpakoilua. Laki antaa mahdollisuuden neuvoloiden siirtämiseen markkinoille. Itse asiassa, kun luen sitä pykälää, mihin neuvolat yhtenä on listattu, niin kyllä se pykälä on sellainen sulle mulle pykälä. Siinä näkyy poliittinen kauppa. Ja siellä ovat myöskin nämä neuvolat. Täytyy sanoa, että esimerkiksi imetyksen vaikeudet, vanhempien jaksaminen, huolet lapsen kehityksestä on parasta ottaa vakavasti sillä hetkellä, kun ne tulevat. Silloin tarvitaan lisäkäyntejä poiketen neuvolan normikäyntijärjestyksestä. Asiakassetelin ollessa kyseessä, niin aina pitäisi anoa näitä lisäkäyntejä, koska asiakasseteli on määritetty vain tietyille palveluille. Jaksaako se Baby Bluesissa oleva vanhempi anoa lisäkäyntejä neuvolaan tarvitessaan apua? Ei jaksa. Miten ihmeessä tähän on päädytty? Kysyn vain ministeri Saarikko, että miksi neuvolat on asetettu markkinoiden arvoon? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, avaan ehkä laajemmin tämän valinnanvapauslain pohjaa, jossa nyt viittaatte yksittäiseen palvelumuotoon. On totta, että neuvoloista todetaan asiakassetelipalveluissa sellaisten palveluiden piirissä, joita on pitkä lista, joita maakunta halutessaan harkinnanvaraisesti voi
tarjota myös asiakassetelillä, koko palvelua tai jotakin osaa siitä. Kuten edustaja ansiokkaasti toteaa, neuvolapalvelu on muutakin kuin vuosittaisia tai kuukausittaisia säännöllisiä tarkistuksia tai sikiön kasvun seurantaa. Se on esimerkiksi vanhemmuuden tukea ja hyvin monialaista palvelua. Mutta käsitykseni mukaan, kuten kerroin täällä valmistelusta, valtaosa maakunnista, ymmärrykseni mukaan kaikki, lähtevät siitä ajatuksesta, että tämä palvelu pidetään julkisena palveluna juuri siksi, että se nähdään nykyisellään tuloksekkaana. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Ja me ehdimme ottaa vielä yhden kysymyksen Vasemmistoliiton eduskuntaryhmän kysymyksen. Edustaja Sarkkinen. Arvoisa puhemies, eilen Helsingin Sanomissa valtion nimetön virkamies kirjoitti yksityisten firmojen aggressiivisesta loppaamisesta työllisyyspalveluiden yksityistämiseksi. Hallitus haluaa viedä työllisyyspalvelut markkinoille entistä laajemmin, vaikka tutkimusnäyttö ei tue käsitystä yksityisten palveluiden paremmuudesta. Eduskunnassa on nyt käsittelyssä maakuntauudistukseen liittyvä kasvupalvelulaki, jonka osana myös työllisyyspalvelut ovat. Kuitenkin tänään hallitus on antanut erillisen kiireellisen lakiesityksen työllisyyspalveluiden yksityistämisestä. Herää kysymys, että eikö hallitus enää edes itse usko omaan maakuntauudistuksensa, kun yksityistämistä nyt kiirehditään erillisellä kiireellisellä lakiesityksellä? Onko työllisyyspalveluiden yksityistäminen niin tärkeä tavoite, että se pitää tuoda kiireellisellä uudistuksessa erillisellä lakiesityksellä eduskuntaan? Ministeri Lindström. Arvoisa rouva puhemies, jo tosiaan se kasvupalveluiden ensimmäinen HE-hallituksen esitys oli täällä eduskunnassa ministeri Lintilän esittämänä, ja minä olin siinä myös mukana siinä keskustelussa. Sen keskustelun yhteydessä täällä perättiin näitä sisältölakeja ja rahoituslakeja, jotta voidaan käydä asiallinen keskustelu. No nyt sitten, kun tuodaan lisää tätä tavaraa tänne kiireellisenä, niin se onkin huono asia. Toinen kysymys tässä on tämä yksityistämisen peikko. Ei hallitus ole tässä ajamassa puupäisesti mitään yksityistämistä, vaan sitä, että palvelut työttömille paranee. Siellä on yksityistämistä, siellä on julkista palvelua ja kolmatta sektoria. Ja näiden yhteisvaikutuksesta syntyy se kasvupalvelu, koko idea, että työtön saa parasta mahdollista palvelua jatkossa. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja edustaja Sarkkinen jatkaa. Arvoisa puhemies, tämä tänään annettu lakiesitys ei ole maakuntauudistukseen liittyvä sisältölaki, vaan laki, joka varmistaa, että työllisyyspalvelut voidaan yksityistää, vaikka maakuntauudistus ei toteudu. Et pysytään nyt kuitenkin totuudessa. Mutta arvoisa puhemies, hallituksen omasta kasvupalvelulakiesityksestä ei löydy perusteita työllisyyspalveluiden yksityistämiselle. Esityksessä todetaan, että työvoimapalveluiden ulkoistaminen ei yleensä näytä johtavan toivottuihin tehokkuushyötyihin. Todellinen ongelma työllisyyspalveluissa on alimitoitetut resurssit ja työttömiä kyykyttävät järjestelmät, joita hallitus ei ole korjaamassa. Sen sijaan odotettavissa on leikkauksia työllisyyden hoitoon, kun palvelut siirtyvät maakuntien hoidettavaksi, sillä sote-menot kasvavat hallituksen uudistuksen seurauksena ja vievät maakuntien rahat. Arvoisa puhemies, haluan kysyä, että miten työnhakijan oikeusturva toteutuu järjestelmässä, jossa yksityiset yritykset vastaavat henkilön työllisyyspalveluprosessista, joka vaikuttaa hänen työllistymistoimenpiteisiinsä ja työttömyysetuuksiinsa? Ja ministeri Lindström. Ja arvoisa rouva puhemies, tämä on kyllä melkoista synkkää pelottelua, mitä Vasemmistoliitto harrastaa liittyen työttömien palveluihin. Tässä nimenomaan haetaan sitä tehokkuutta, sitä. Jos joku on sitä mieltä, että työvoimapalvelu tällä hetkellä toimii täydellisesti, niin fine. Voi olla sitä mieltä, mutta ne ei toimi, ja sen takia tehdään uudistus, jotta ne toimisi paremmin, jotta työtön ja työvoimaa tarvitseva saisi parempia palveluja. Tämä on turhaa vastakkainasettelua pelotella yksityistämisellä, ja me tarvitaan tuloksia tässä ja nyt. Sen takia me tuodaan nämä kiireellisenä nämä asiat, että ne menee enemmän nopeammin eteenpäin, jotta työtön jatkossa hyötyisi. Edustaja Filatov. Puhemies, silloin kun tässä salissa peräänkuulutettiin niitä sisältölakeja, niin peräänkuulutettiin nimenomaan yritys- ja työvoimapalvelulakia, joka on se sisältö, mihin tuo kasvupalvelulaki luo raamin.
sekä rahoituslakia, joka puuttuu kokonaan. Ja se iso ongelma tässä kokonaisuudessa on, että sote-paketti meillä alkaa olla koko lailla kasassa, vaikka ei sekään vielä kokonaisuutenansa, mutta kasvupalvelupuoli, joka muutenkin on jäänyt vähemmälle, on täysin hajallaan. Nyt me teemme kovalla kiireellä pilotteja ja kasvupalvelulain raamia, mutta meillä ei ole hajuakaan siitä, mitä tuleman pitää rahoituksen kannustavuuden suhteen, mitä tulee tapahtumaan julkisten työvoima- ja yrityspalveluiden puolella, ja tämä on se iso huoli. Yksityiset palvelut voivat hyvin täydentää julkisia työvoimapalveluja, mutta kysyisin, että onko ministeri tietoinen, että silloin kun me yksityiseltä puolelta haemme tulosta, niin meillä on esimerkiksi syntymässä tilanteita, joissa kotouttamisessa maksetaan siitä, että asiakas pääsee mahdollisimman nopeasti työelämään. Hyvä tähän asti. Mutta jos toisella puolella on firma, joka kotouttaa, ja toisella puolella on sama omistaja, joka työllistää nollatuntisopimuksella, niin olemme kyllä luoneet aikamoisen monsterin, ja tämä ei ole mikään ministeri mitelma. Lindström. Niin, arvoisa puhemies, kyllä edustaa Filatovilta ihan asiallinen puheenvuoro nimenomaan. Kyllä. Kasvupalvelulaki on valtava paketti. Ja siitä keskusteltiin, että millä lailla se tänne tuodaan. Se on tuotu nyt päätetty tuoda kolmessa osassa. Ensin tuli nämä ministeri Lintilän esittelemät, sitten sieltä on tulossa todella rahoituslaki sisältölait. Tässä kuussa on se lupaus. Ja tiedän, että se on haastava, että näin käy. Ja ymmärrän täysin, että sitä keskustelusta kokonaisuudesta on erinomaisen vaikeaa, jos ei ole tietoa siitä, mitä se sisällään pitää. Siksi hallitus näitä kiirehtii tänne. Ja täällä on muun muassa sote, joka on vielä valtavasti energiaa ja aikaa perustuslakivaliokunnassa. Joten näiden kaikkien yhteensovittamisessa on haasteita, mutta hallitus tekee tässä ilman muuta parhaansa. Ja edustaja Alanko-Kahiluoto. Puhemies, on hienoa, että työministeri nyt myöntää, että työttömien palveluita ei Suomessa ole riittävästi. Muistan, kun joulukuussa käsittelimme täällä aktiivimallia, olitte koko hallitus sitä mieltä, että työttömien palveluita kyllä riittää. Että kuka tahansa työtön, missä tahansa Suomea asuukin, pystyy osoittamaan osallistumalla työttömien palveluihin, että hän on aktiivinen. No, mitä nyt on tapahtunut? On saatu SAK-selvitys, on saatu Kelan useampia selvityksiä, jotka osoittavat, että työttömien palveluita ei todellakaan riitä kaikkialla Suomessa. Ja että suomalaiset työttömät ovat hyvin eriarvoisessa asemassa siinä, onko heidän paikkakunnallaan olemassa työttömien palveluita vai ei. Sekä SAK-selvitys että Kelan tilastot ovat osoittaneet, että näitä palveluita on riittämättömästi. Eivätkö nämä selvitykset osoita, että teidän pitäisi kerta kaikkiaan perua tämä työttömien aktiivimalli, joka pelkästään kurittaa ja rankaisee ihmisiä, jotka yrittävät kaikin tavoin osoittaa olevansa aktiivisia, ja heiltä siis leikataan työttömyysturvaa, vaikka he olisivat tehneet parhaansa työllistyäkseen. Ja ministeri Lindström ensin. Niin, arvoisa rouva puhemies, ei tämä sitä osoita, että aktiivimalli pitäisi perua, vaan se osoittaa sen, että me teemme sitä työtä, mitä eduskunta on meiltä edellyttänyt. Me ollaan päätetty lisätä lisäresurssointia ja lupausten mukaan. Me kysyttiin alueelta, että mitä te tarvitsette, sieltä tuli vastaus, ja siihen täysimääräisesti on vastattu. Ja sinne on luvattu lisää resurssointia. Se tarkoittaa sitä, että se on enemmän tekeviä käsiä vastaamaan siihen haasteeseen, joka tässä on. Kyllä me ollaan tämä tunnistettu, tämä haaste. Ja myönnän, että jo aikaisemmatkin hallitukset ovat joutuneet leikkaamaan TE-palvelusta. Tämä ei ole mikään salaisuus, ja sitä on ihan turha kiistää. Nyt me ollaan sinne lisätty, koska sinne on tarve tämän aktiivimallin ja näiden 3 kuukauden välein tapahtuvien haastattelujen takia. Sinne on tarve tullut, että lisää resursseja täytyy olla, jotta niitä palveluja ihmisille on tarjota. Tämä kysymys on loppuun käsitelty, ja suullinen kyselytunti on päättynyt.